Joulunen aamutsumpan aika. Tsumppaa tsumppana toimii presidentti Tummo Paahto. Joo, vitsi mikä väsymys oli. Oho. Joo. Ulkona on ollut ihan pirun kylmä tossa, että kävelylänkään, niin naama jäätyy. Eikä siinä muut kummempaa, niin jatketaan tuossa myöhemmin. Täällä saatiin tää lohi maustettu ja kohta se lähtee uuniin. Joo, tuolla meillä on tää lohi valmistumassa ja sit meillä on täällä laatikkoa tulossa ja kohta päästään herkuttelemaan. Joo, tää saatiin tää uunin lohi valmiiksi ja sit aletaan iskeä tuota mättöä lautasella. Joo, tää saatiin tää joulumättö valmiiksi ja nyt tää joku herkuttelemaan. Joo, jouluiltaa tässä ja tsumppaa tsumppana toimii palkkipresidentti Tummo Paahto. Joo, oli paha päivä, että oli aika kylmä ulkon, kun oli kävelee ja kaulahuiville jeesas aika hyvin. Sitten tuli syötyä tossa kunnolla ja sitten pienet päikkerit. Sitten yksi kaveri kävi sumpalla tossa ja joo. No, sit katsotaan joululahjat ja mitäs ihmeellistä sieltä tuli. Ensimmäisen tuli tämmönen hienosti laiteltu tommonen korihässäkkä. Sitten vähän DVD-elokuvia, The Transporter, Helmiä ja sikoja, Tom Hanksin Enkelit ja demonit. Sitten yksi tumma keissa, sitten Blu-ray-leffana, niin Purppura vyöhyke. Sitten 64 gigan muistikortti, Samsung J6 älypuhelin, flipcase siihen, sitten Sonin kuulokkeet, tuommoiset nappihässäkät ja tämmöiset lahjat tänä vuonna ja noilla mennään ja ihan jees. Ihan jees. Semmottii. Eikä siis sen kummempi, että oikein hyvää joulua kaikille ja pyhiä ja muita ja tjum, moro.